Hei joo, miten menee? Se on Janne tässä. Nyt mä oon menossa hakemaan mun Enoa ja Vaalia niiltä. Selkeä mä kerron sen, minkä takia te tulitte tänne videoon. Koska te luitte varmaan otsikon, eiks näin? Ja boy! 2 hours later. Tosi moni teistä varmaan ihmettelee, missä mä oon ollut, miksi striikit on katkellut ja miksi ei ole tullut videoita nyt hetkeen ja miksi mä oon vaan niinku ollut hiljaiselossa ja miksi mun puhelin on ollut suljettuna. Tässä videossa ja tuosta otsikosta se selvisi miksi. Eli siis homma meni näin. Sunnuntai-aamuna mä heräsin siihen, kun 2 poliisia, 1 tukeva ja 1 vähän laihempi tuli ovelle. Sanoi, että Jonne nyt olisi parin päivän leissu Tampereelle, että pakkaa jotain mukaan sinne. Mä en ottanut todellakaan, että mun sunnuntai olisi alkanut silleen. Mä ajattelin, että mä saan juoda kahvia rauhassa ja sitten ehkä syödä jotain, mutta ei, metsi lähti saman tien Maijan perään. Siitä me jatkettiin Virloille. Mä ehdin ottaa tasan 1 snapin siinä matkan aikana. Olikohan se oli semmonen maistori. Sen jälkeen yhtäkkiä Maija pysähtyi ja hän hei, annapa se puhelin tänne. Sen jälkeen mä näin mun puhelimen vasta eilen. Tänään on siis torstai. Sitten mut vietiin Tampereelle poliisivankilaan. Mä olin 4 päivää lukittuna siellä sellissä. Sinänsä ihan hyvä kokemus ja tosi kauhea kokemus samaan aikaan, koska siis 4 päivää, mitä sä voit tehdä ilman puhelinta tai minkäänlaista internettiä? No mä keksin. Mä luin kirjaa siellä. Vartija laittaisi mulle kirjan käteen, joka on Juha Sipilän Elinkautinen. On muuten ihan mielenkiintoinen, ehdin lukea joku 300 sivua ennen kuin pääsin pois sieltä. Se ruoka oli aivan järkyttävän kamalaa siellä. Mä kaurapuulla, mitä aamu 8 sai, se piti olla sen piti näyttää myös kaurapuurolta, mutta se näytti siltä, että siihen oltaisiin otettu tietenkin niinku siihen oltaisiin syljetty ja heitetty vähän kaurahiutaleita päälle. No, mut siis mä söin sen todellakin, koska mä en tiedä, koska mä saan uudestaan ruokaa. Siis se on kun sä tiedät, koska sä saat ruokaa. Nyt kun on vapaalla ajalla, mä pystyn kävelemään koska vaan jääkaapille ja ottaa safkaa sieltä. Mut nyt mä jouduin ottaa tosi paljon. Siellä sellissä ollessa mä luin aika paljon niitä seinälle kirjoitettuja juttuja. Siellä oli aikamoista tekstiä. Täällä on näitä hyttysiä, miksi mä valitin tän paikan. Silloin kun oli päivällinen, joskus about 3 aikaa, niin se näytti siltä, että olisi taas lihapullakastike näytti siltä, että se koostuu tosi monen eli siellä sellissä olevia läästä tai jätöksistä. Ja sit siellä oltiin heitetty pari lihapullaa ja se oli tonnikas, jos sulla oli lihapulla siinä. Perunoita oli siinä, ne oli varmaan raakaa, koska oli aika kovia hampaat mennä säille kyllä. Tupakalla siellä sai käydä 2 kertaa päivässä. Suihku oli tosi hyvä. Se oli sinänsä tosi rankka kokemus, koska kun sä et voinut nukkua päivisin, kun sä et saanut yöllä nukuttua. Jos sä yöllä et saa nukuttua, mitä sä teet? Kuuntele niitä muiden itkuja huutoa sillä, kun ne haluu pois. Mä en edes viittynyt vaivautua huutaa, koska mitä enemmän huutaa, niin sitä enemmän alkaa että on siellä. Mä olin vaan omassa hiljaisuudessa siellä ja sitten luin kirjaa ja join aika paljon vettä. Oli pirun hyvä kirja, kannattaa oikeasti lukea se, jos joskus haluu. Sitten keskiviikkoaamuna, tai siis tiistai-aamuna, mulle sanottiin, että hei sun käräjät ehkä siirtyy viikolla, että sut siirretään Hämeenlinnaan. Mä olin sitten ei oikeesti, että en mä halua mihinkään Hämeenlinnaan. Sitten onneksi ne vaan pelotteli sillä, koska siis oikeestihan sitä ei ollut siirretty vaan, että niinku, mulla oli keskiviikkona kello 1 aika. No sit mä olin siellä, nautin viimeistä kokonaista päivää siellä. Nautin, luin aika paljon kirjaa. Sitten tuli ilta, keskiviikkoaamu. Mua ei päästetty tupakille. Mulle sanottiin, että joo, että sä pääset ennen niitä käräjäoikeuksia sitten tupakalle. Et mä kysyin monen, että ei ole tietoa vielä. Ne yhtäkkiä tuli vaan hakemaan, mutta no niin lähetään. Ja vielä palaten siinä aiempaa. Kuka ääliö pakkaa mukaan vain kameran, jota sä et saa edes käyttää, kun sä olisit voinut pakata vaihtovaatteita tai vaihtosukkia tai ei. Mulla oli pelkkä kamera ja puhelimen laturi mukaan. Eli mä luulin, että siis olisi ollut tosi siistiä, jos mä olisin saanut kuvata vaikka mun päivää siellä sellissä. Ei siinä olisi varmaan ollut mitään muuta kuin nopeutettuna kaikkea settiä, mutta ei se mitään. Keskiviikkona oli käräjät. Ennen sitä pääsin oikeussalin tupakkakoppiin tupakalle ja
Sit mä en voi näistä enempää puhua näistä käräjutuista. Mut sen tiedä, että sakoilla selvisin. Luojan kiitos. Mulla tuli ihan sika-ikävä mun pikkuveliä ja sisaruksia ja äiti ja kaikkea. Mut hei, kiitos että katsoit tämän videon. Jos katsoit tähän asti, muista että peukku ylös ja koitetaan saada vaikka 100 tykkäystä tälle. Ja musta tilata mun kanava ja heittää ilmoitukset päälle, niin saat shoutoutin seuraavassa videossa. Aasi. Sun nimi lukee tällä hetkellä tässä näytössä. Aasi, shoutoutit sulle. Ja nyt mä myös ilmoitan tähän loppuun sen verran, että mä aion tästä lähtien jokaisessa videossa sensuroida mun kirosanat. Tässäkin niitä tuli ja sä varmaan huomasit, että tätä katsoessa, että niitä tuli sensuroitua tai sitten leikattua pois. Mä yritän leikata pois, mutta jos se on mahdollista sille, että kun mä oon sanonut nopeasti se, sitten mä vaan sensuroin sen. Kiitos, että katsoit. Mennään ensi videossa ja nähdään ensi videossa.